voidaan taas jatkaa matkaa. Mä luntaan olo, mutta tästä mä lakisäätini on pidetty. Ilta alkaa kohta hämättää. Mietin elettyä elämää ja tilanteeni tää mua hämmentää. Kohti Kuusamoa, 4 tunnin tauko tuli piettyä tuohon lakisääteinen. Tässä voi ajaa ihan rennosti, hyvällä mielellä. Kemijärven kekka päällä. Kuorma on Kajaanissa otettu. Aatellen sen muistot mieleen tuo. Sitä syksy-iltaa unohtaa en voi, on saavuittua. Sinut tulen aina muistamaan, sä sanoit silloin kun me tavattiin. Hieno ilma ja hyvä keli ajatu. Terveisiä kaikille. Meidän rakkautamme suistamaan, ei pysty koskaan mikään mahdollinen. Rentojen miettin kuumaa. Järeää vaan, ei sammu tämä tuli milloinkaan. Tämä syöt tuli milloinkaan. Kuljetusala antaa hyvin paljon sisältöä elämään. Se antaa maisemia, työtä, taloudellista hyvinvointia ja iloa. Suurin haaveeni on pienillä pojilla päästä kokeilemaan järeitä rekkoja. Osittelen myös sinulle tätä kuljetusalaa. Olen miettinyt alan vaihtoa ja ryhdyn ajamaan järeitä rekkoja. Maisman. Sä toit valon minun elämään, kuin liekin, joka tarttuu kynsillään. Lapin maisema tuo hienoja. En voinut tietääkään, että vielä joskus yksin jää. Syksyn saattamina vaieten on muiston lehdet yksin siellä nyt mä kävelen ja jään sen penkin luo. Sinut tulen aina muistamaan, sä sanoit silloinkin kun erottiin. Meidän rakkautamme suistamaan ei pysy koskaan mikään uskointiin. Mutta kävi niin kuin kävi, nyt hiiloksemme hiljaa hiipovaan. Tulen aina muistamaan, sä sanoit silloinkin kun erottiin. Meidän rakkauttamme suistamaan ei pysty koskaan mikään uskon niin. Mutta kävi niin kuin kävi, nyt hiiloksemme hiljaa hiipovaan. Mutta kävi niin kuin kävi, nyt hiiloksemme hiljaa hiipovaan. Hienot on maisema. Terveisiä Kuusamoon. Täältä Kajaanin kuivaveistä.